sotkuista hupia. Kaukana jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu teletappiväki. Yksi. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Kolme. Neljä. Neljä. Teletapit. Teletapit telmimään. Piivi taavi. Hipsu. La la. Pai. Teletapit sanovat hei. Hei. Iso hai. Upsis! Minne teletapit menivät? Eräänä päivänä teletappimaassa joku laskeutui tappihissillä. Se oli Tiivitaavi. Oh, Tiivitaavi alas hissillä. Hei. Sitten Hipsu laskeutui tappihissillä. Oh, Hipsu alas hissillä. Hipsu alas hissillä. Hei, Hipsu. Hei, Laala laskeutui tappihissillä. Laala alas hissillä. Laala alas hissillä. Hei, Laala. Hei, Tiivitaavi. Hipsu. Myös Pai laskeutui hissillä. Pai alas hissillä. Pai tuli hissillä. Hei, Pai. Hei, Tiivitaavi. Hei, Hipsu. Hei, Laala. Iso hali. Tappivanukkaan aika. Tappivanukas. Oh.
Hoho! Tiivitaavi! Hipsu! Lala! Oho! Nyt Tiivitaavi! Oho! Katsokaa! Hei hei! Essut ylle, nyt maalataan. Minä puen Essun. Voinko maalata käsillä? Näytähän kätesi. Pelitään hihat ylös. Niin, katsohan. Sekoitellaan maalia. Kaikki värit on kivoja. Liilaa ja keltaista. Wow. Me ollaan sotkussa. Kädenjälki. Hiä! Miltä maali tuntuu? Se on märkä ja kutittaa. Tuli iso sotku. Minulla on maalia käsissä. Varo! Ripustetaanko ne kuivumaan? Me ripustetaan maalaukset kuivumaan. Oo, mitäs täällä on? Pannaan sudit yhteen pinoon. Tehdään iso pino. Käsiin jäi maalia. Maali tuntuu kylmältä. Nyt pestään kädet. Tässä pestään kädet. Vedellä ja saippualla. Minkä väristä vesi on? Se muuttuu. Se on ruskeaa. Ne on taas puhtaat. Hei hei! Hei hei! Hei hei! Hei hei! Hei uudestaan! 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 Hei hei! Hei hei! Nyt me sotketaan. Kiva! Maalataan käsillä. Se on märkä ja kutittaa. Hiä! Tuli iso sotku. Niin. Hei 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 hei. Hei! Teletapit olivat valmiit syömään tappivanukasta. Tappivanukas! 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 Mutta tappivanukasta ei ollut. Ei tappivanukasta. Ei tappivanukasta. Ensin koneen piti tehdä vanukasta. Kone tappi vanukas. Kone tappi vanukas. Tappi vanukas kyyti käynnistyi. Kone tappi vanukas. Teletapit valmiina. Valmiina! Valmiina! Tappi vanukas. Tappivanukas kyyti oli ohi. Vanukaskone oli tehnyt paljon vanukasta. Vanukasta! Paljon vanukasta! Vanukasta! Vanukaskone oli tehnyt ison sotkun. Laa sotki! Iso sotki! Niinpä Nuunuu siivosi.
Nokkela Nuunu. Nokkela Nuunu. Teletapit pitävät Nuunusta. Kiitos Nuunu. Kiitos. Ja teletapit pitävät toisistaan hyvin paljon. Teletapit nukkumaan. Teletapit nukkumaan. Ei. Hei hei, tiivitaavi. Hei hei. Hei hei, Hipsu. Hei hei. Hei hei, Laalaa. Hei hei. Hei hei, Pai. Hei hei. Pöp. Ei. Hei hei, teletapit. Hei hei. Aurinko laskee mäkien taa. Teletapit menevät nukkumaan. Hei hei. Hei hei.